Moikka ja tervetuloa uuden videon pariin. Tämän videon tarkoitus on kertoa vähän tulevaisuuden suunnitelmista ja unelmista. Ja mä haluan jakaa tämän teidän kanssa. Tervetuloa mukaan. Miltä tulevaisuus näyttää? Mä oon aina ollut innostuvaa tyyppiä, lapsesta saakka. Innostun, lähden kokeilleen. Ja sen on ehkä tullut huomattua ammatin valinnassa, ammatin valinnoissa, harrastuksissa ja myöskin somessa, jos oot mua pidemmän aikaa seurannut. Mä oon semmonen tyyppi ollut, että mahdollisimman monta jalkapalloa maaliin samanaikaisesti. Mutta nyt jotain on 42-vuotiaan Kristan päässä tapahtunut, koska kun mä huhtikuun alussa täytin 42, mä päätin, että nyt on aika tyhjentää muiden jalkapallojen ilmat pihalle. Ja lähdetään potkimaan yhtä palloa. Ja potkitaan se niin pitkälle, että se menee maaliin. No mitä tämä yksi pallo, mitä mä lähden potkimaan sinne maaliin, niin mitä se sisältää? Mullahan on siis oma pallo, on se mun perhe ja mun henkilökohtainen arki. Mutta mikä liittyy siihen, niin se on se pallo, mitä mä lähden nyt potkimaan. Ja mitä se yksi pallo nyt sitten sisältää? Se pallo tulee sisältään mun palvelut, ehkä myös sulle. Ja mun tulevaisuuden suunnitelmat ja unelmat. Sitä se pallo tulee sisältämään. Eli mä mietin huhtikuussa, että mikä on se, mistä mä saan voimaa, mikä ei kuluta mua paljon, mitä mä rakastan, mikä on mun intohimo, se kore. Ja se on puhuminen. Ja nepsy, tietoisuuden lisääminen maailmassa. Ja mun tulevaisuuden suunnitelmat ja mun palvelut ihmisille tulee sisältämään luentoja, ehkä työpajoja ja opettamista. Ja nämä kaikki liittyy nepsy, tietoisuuden lisäämiseen. Ja mä lisään tietoutta, en pelkästään nepsyvalmentajana, vaan myös äitinä sekä kahden nepsylapsen omaishoitajana. Ja näitä kaikkia persoonia, kolmea persoonaa, tullaan näkemään niin työpajoissa, niin luennoilla kuin myös mun opetuksissa, missä mä nyt sitten vaan tuunkaan tulevaisuudessa opettamaan. Jotain, mikä liittyy nepsyihin, erityisvanhemmuuteen, siihen kaikkeen, mitä mä oon itse oppinut. Sitä mä haluan jakaa. Se, mitä mä oon viimeisen 42 vuoden aikana oppinut, ja varsinkin, mitä mä oon viimeisen 2 vuoden aikana oppinut, niin sitä kaikkea mä tuun opettamaan tulevaisuudessa. Ja sitä kaikkea, mitä on viimeisen 10 vuoden aikana mun lapset opettanut, niin mä tuun siitä puhumaan enemmän ja tekemään siitä asiasta tietoisempaa. Niin, että koko Suomi tulee tietämään, mitä tarkoittaa nepsy. Mitä tarkoittaa olla neuropiirteisen lapsen vanhempi. Ja mä uskon, että tää puhuja, puhuminen, ja sisällön tuottaminen, nepsy-tyyppi, nepsy-tietoisuus edellä, niin on mun elämän tehtävä. Mä toivon, että mun tulevat työkeikat, niin niissä on uskoa tulevaan, niistä inspiroidutaan, niistä motivoidutaan ja niistä saadaan vertaistukea. Syksyllä multa on myös ilmestymässä kirja. Kustantajana on Viisas elämä ja kirja kulkee nimellä Ihana kamala nepsy arki. Ja sitähän se on.
Mun elämä, meidän arki, ilman nepsyjä nepsyjen kanssa, on ihanaa, mutta kamalaa ja ihanaa kamalaa, kaikkea tältä väliltä. Ja kirja tulee olemaan elämän makuisia tarinoita, niin mun kuin myös muutaman munkin äidin ihania tarinoita sieltä oikeasta nepsyarjesta. Ja kun mä sanon ihana kamala nepsyarki, niin mä tarkoitan sitä. Eli tarinat ei ole pelkästään ihania, mutta ne ei ole myöskään kamalia, vaan ne on kaikkea elämänmakuista, niin kuin mä sanoin, ja kaikkea siltä väliltä. Sieltä ei puutu rakkautta, sieltä ei puutu inspiraatio, sieltä ei puutu uskomista tulevaan, uskomista parempaan ja siitä, että mä toivon, että tämä kirja tulee olemaan vähän niin kuin lämmin halaus kansien välissä vertaistukea. Koska mä tiedän, että jos sä olet nepsulapsen tai nuoren äiti tai isä, niin mä tiedän, miltä susta tuntuu. Mä uskallan sanoa, että mä tiedän, miltä susta tuntuu. Ja tää kirja on todennäköisesti just sulle. Kirja on tarkoitettu vanhemmille, joiden lapset on saanut jo diagnoosin. ADHD, autismi, mikä vaan nepsy liittyvä. Tai jollekin muulle erityislapsen vanhemmalle. Ja myös isovanhemmalle. Ja myös sisaruksille. Siellä on myös meidän perheen sisarusten tarina. Ja tämä kirja, jos mikä, tuo lisää tietoisuutta. Lisää sitä nepsytietoisuutta Suomeen. Kirjailijana minä olen kirjoittanut kirjan prosentuaalisesti 80% äitinä. Ja ihan pieni se 20% on sitä nepsyvalmentajaa. Ja mun suuri unelma kirjoa ajatellen tulevaisuudessa, ehkä jo ensi syksynä, on, että kun kirja tulee elokuussa ulos, niin siitä lähtee pyörimään päättymätön, tai ainakin ei millään, niin kuin, ei katkaista sitä mihinkään tiettyyn päivään, kirjastokiertue. Tämä on mun uusi suuri unelma. Ja tässä yhdistyy nyt kaksi intohimoa, kirjoittaminen ja puhuminen. Ja jos sä haluaisit, että mä tulen mun kirjani kanssa sun kirjastoon, niin laitapa viestiä tai mene kertomaan tällaisesta ajatuksesta, että ihana kamala nepsyarki, kirja on tulossa syksyllä ja sä haluaisit kirjailijan just sun kaupungin, kylän, kirjastoon, niin anna niille sun kirjaston henkilökunnalle vinkki musta ja mun jutuista ja ne ottaa sitten muhun yhteyttä ja katsotaan, jos mä vaikka ilmestyn just sun kotikirjastoon puhumaan nepsyarjesta ja siitä mun kirjasta, mikä on tulossa ulos. Siinä samalla, kun mä kirkastin ajatuksen, että mitä mä haluan oikeasti tehdä, niin me kirkastettiin myös mun verkkosivut ja vähän sitä brändi-ilmettäkin. Verkkosivujen osoite on se sama vanha, www.kristalomast.fi, mutta käy ihmeessä katsomassa, ne on nyt jo auki, niin käy katsoa, mitä sieltä löytyy. Ne on vähän yksinkertaisemmat kuin ennen, koska myöskin mun palvelut yksinkertaistuivat. Ja sieltä saa lisätietoa minusta, mun kirjasta ja myöskin minusta puhujana ja niistä aiheista, mistä mä mielelläni puhun. Ja mun puheet, mistä mä lähden puhumaan, niin ne lähtee sieltä intohimosta käsin. Eli siitä elämästä ja siitä opitusta, mitä mä olen elänyt ja oppinut, niin sieltä lähtee se intohimo ja siitä lähtee se mun puhuja aihepiiri. Ja mun puheessani on kolme johtoteemaa. On yhdenvertaisuus, autismi ja neurokirjo sekä vanhemmuus ja erityisesti erityisvanhemmuus. Ja missä mä sitten voi, mistä minut voi löytää puhumasta. Mä toivon, että mut pyydettäisiin puhumaan kirjastoihin,
erilaisiin messuihin, tapahtumiin, kouluihin, päiväkoteihin, työpaikoille, ammattiopistoihin. Eli kaikille ammattilaisille, vanhemmille, mutta myöskin lapsille. Musta olisi hienoa päästä puhumaan esimerkiksi neurokirjon sisarruksille tai isovanhemmille, vanhempainiltoihin tai oppilaille, jotka opiskelee esimerkiksi lähihoitajaksi. Sitten mulla on ajatuksena koulukiertue. Se on ollut jo pidemmän aikaa mun vanhoillakin verkkosivuilla. Koulukiertue, mun ensimmäinen tavoite on se, että koulukiertueella saadaan sitä nepsytietoisuutta jaettua varsinkin yläasteikäisille. Ja mun miksi tälle on se, että mä uskon, että jonkin tason koulukiusaamiset voidaan vähentää sillä, että nuoret tietävät enemmän esimerkiksi autismista ja ADHD:stä. Ja kun niistä tietää enemmän, niin silloin ne ei välttämättä olekaan enää se vitsi. Ja kenelle? Mun ihanne olisi noin 5-6-luokkalaiset sieltä ala-asteelta ja sit siitä ylöspäin yläasteelle mentäessä niin 7-8-9. Minkä takia ei myöskin lukiolaiset? Mutta et lähdetään rikkoa niitä nepsytabuja myös nuorten ja lasten kohdalla. Koska mun mielestä tietoisuuden lisääminen, siinä ei ole minkäänlaista ikärajaa. Ja jos sä haluaisit, että mä tulisin just sun kouluun juttelemaan tästä aiheesta, tai jos sun lapses on sen ikäinen, että olisi mahtavaa saada mut puhumaan sun lapsen kouluun, niin ota yhteyttä oppilaan tai oman opettajasi kautta rehtoriin. Ja sitten opettaja tai rehtori ottaa muhun yhteyttä ja me sovitaan. Niin ei tiedä, jos mut vaikka löytäisi sun koulusta, sun lapsen koulusta ensi syksynä. Ja kaikki puhujakeikat, opetuskäynnit ja tämmöiset työpajat, niin mä teen kaikki sisällöt räätälöin kaikki sisällöt, joten mä en tee vaan yhtä ja käytä sitä samaa, vaan enkä edes monista sitä samaa, vaan jokainen mun luento ja sisältö, siellä on aina vähän omanlaista twistiä. Ja jos tää resonoi sua tosi paljon, sä haluaisit tai sä tietäisit, mihin mä sopisin puhujaksi. Tai tuomaan jonkun nepsy-workshopin. Niin laita mulle sähköpostia info@kristalomas.fi. Tai muuten vaan. Ihan sama mitä aihetta. Mulle saa kirjoitella, mä tykkään paljon. Ja jos sä haluat nähdä enemmän tämänhetkistä mun elämää, niin sen luossa pääset parhaiten Instagramin kautta. Ja Instagramista mut löytää Krista_Lomas. Olen myös Facebookissa, olen myös Pinterestissä ja TikTokissa, mutta ehkä voimakkaammin ja aktiivisemmin mut löytää Instagramista. Tällainen aika pitkä, paljon tuli sanottua. Musta tuntuu, että paljon olisi vielä sanottavaakin. Mutta kun muistaa sen, että tekee sitä, mikä on se intohimo. Mikä tuo sulle hyvää oloa, kun sä oot just sen tehnyt? Esimerkiksi kun mä pääsen puhumaan mulle tärkeistä asioista, niin se puhujakeikan jälkeen mulla on ihan järjettömästi energiaa, jolloin mä tiedän, että se on se mun juttu. Se on se mun elämän tehtävä. Ja se on se, mitä mä rakastan tehdä. Ja se, kun joku rakastaa tehdä jotain, niin silloin se työpanos on luonnollista ja silloin se on myös paljon antavaa, inspiroivaa ja motivoivaa.
Kiitos kun katsoit tämän videon. Me nähdään ensi viikon maanantaina uuden videon parissa. Moikka!